No niin, nyt nähdään Paavalin mielipide hurmoskielistä. Ensimmäinen korinttilaiskirja, luku 14 ja 18, ei itse asiassa puhu hurmoskielistä mitään. No, se Paavalin mielipiteestä sitten hurmoskieliin liittyen, niitä ei kaiket ollut hänen aikana vielä keksitty, se vasta myöhempi kristinuskoon lisätty harhaoppi. Mutta maallisista kielistä ja niiden käyttämisestä seurakunnassa Paavali sanoo tuossa jakeessa 18 ja 19. Minä kiitän Jumalaa, että puhun kielillä enemmän kuin teistä kukaan, mutta seurakunnassa tahdon mieluummin puhua 5 sanaa ymmärrykselläni opettaakseni muitakin kuin 10 000 sanaa kielillä. Eikö toi ihan loogista? Paavali sanoo, että tuo kielillä puhuminen on ihan tyhjänpäiväinen juttu. Se ei ole mitenkään erityisen hienoa, että jokainen saa päteä ja julistaa niin kuin omalla kielellänsä julkisesti. Ihan vain sen takia, että julkisesti on hieno puhua. Vaan se täytyy järjestää niin, että siellä on myös tulkki, koska muuten se on kaikille muille ihan turhaa ja se yksi saa vaan pätee. Niin Paavali vetää maton alta semmoiselta tulkinnalta, että hän on kateellinen, kun hän ei osaa niin montaa kieltä kuin muut. Vaan hän sanoo, että hänpä vasta kieliä puhuukin. Mutta vaikka hän osaa monta maallista kieltä, niin ei siinä olisi mitään järkeä, että hän höpöttelisi niillä yksinään siellä menemään, vaan täytyy sitten puhua ymmärryksellä niin, että oma ymmärrys tuottaa muille, itseltä muille hedelmää, eli lisää Raamatun ymmärtämistä. Niin mieluummin hän puhuisi lyhyesti 5 sanaa rakentavasti kuin 10 000. Ihan sinänsä viisasta sanaa, mutta semmoisia, mitkä ei vaan kuulijoille ole ymmärrettäviä, koska he puhuu eri kieltä. Niin jos luulit, että mä jotenkin kielellä puhumista vastustan, niin ei. Minä puhun enemmän kielellä kuin teistä kukaan ja kiitän siitä Jumalaa. Ai oimotomena sai. Mata, mita mano tamamono. Tokuni jogen syrkoto neshi ni motomena sai. Niin kuin ihan kivaa. Ja haluan päteä tällä, mutta rakensiko se sinua? Ei rakentanut. Jos mä 5 sanaa sanon, ymmärrettäviä sanoja, mitkä sä ymmärrät. Jeesus on vanhan testamentin Jumala. Rakennut aika paljon tota enemmän. Jos mä lukisin tämän kannesta kanteen ääneen tässä nyt, se et rakentuisi millään tavalla. Jos mä sanoisin, Jeesus on vanhan testamentin Jumala, niin se rakentuisi enemmän. Mä veikkaan, että siitä tuossa puhutaan. Ja vielä painotetaan, että veljet, älkää alko lapsia ymmärrykseltä, ne vaan pahuudessa olkaa lapsia. Mutta ymmärrykseltä olkaa täysi-ikäisiä. No, ymmärryksen täysi-ikäisyyttä varmaan sinä sitten, että tavoittelet sanomalla shibidi subidi babidi gegele gegele gegele. Mutta mun mielestä se on tosi outo tapa yrittää lisätä ymmärrystänsä. Mun mielestä ymmärrys lisääntyy tutkimalla Raamattua ja sitä, mitä ihmiset siitä on ajatellut ja miten ihmiset Raamatun ymmärtää. Se vaikuttaisi mun mielestä semmoiselta asialta, mikä ymmärrystä lisää. Oli aikaisemman videon tiiliskivi vielä tuossa lattialla. Hehe.